Moikka oppilaat! Tervetuloa luokkaan! Tänään minulla on teille esiteltävää, nimittäin uusi oppilas. Tervetuloa sisään vain. No, sanoppa nimesi ja kerro itsestäsi muutama asia. Moi, mä oon Emor. Mun lempiväri on musta ja mun lempieläin on seepra. Mihin sinut laitetaan istuutumaan? Meillä ei ole tarpeeksi pulpettia. Minäpä käyn hakemassa tuolta käytävästä yhden pulpetin. Kiitos vaan. Hei, onpa toi ruma ja tosi emo. No jep, sä oot kuutsi paljon kauniimpi. Oi kiitos, Jack. Hei, toiko sä mulle tänään sen vapen? Joo, ota se on tässä. Kiitos. Tosi ihana. Kiitti, kultsi. Eipä mitään. No niin, oppilaat. Tänään me opetellaan Pythagoran lausetta. Tietääkö ketään, mikä se on? Ai, eikö ketään viittaa? No, Emor, haluaisitko sinä kokeilla? En. Vai niin? Ei sitten. Oho. Välitunnilla. My babes, tuliks vessaa? Yeah. Siis hyvä oikeesti, kun sä oot sen Jamalin tyttöystävä, kun me saadaan ilmaisia vapeja siltä. No jep, siis en mä edes tykkää siitä oikeesti. Hei, Aada muuten. No mitä Milla? Pitäisköhän meidän mennä kiusaa sitä uutta tyyppiä? Mikä sen nimi olikaan? Eikö se ollut joku emo? En mä muista. Oliko se joku Emor? Joo, Emor se oli. Mennään kiusaa. Joo. Hii! Me on niin yksinäinen. Moi. Sä oot aika rumaa, tiesiks? No, en tiennyt. Miks sä pillität? Sä oot tommonen nynnerö. Miksi te ootte niin ilkeitä? Koska sä oot emo. Mut kun en mä voi sille mitään. Ei se oo mun vika, että tää emous on mun luonne. Mä huomaan. Mennään Milla. Tää on aika tylsä. Okei. Moi. Miksi et sä tiennyt, mikä on Pythagoran lause? Kyllä minä ainakin tiedän. Kiva kuulla. Niin. Se on sellaista, kun jotkut eivät keskity koulun käyntiin niin hyvin kuin minä. Ok. Ja no, mä menen tästä nytten tekemään matikan ekstratehtäviä. Extra large tehtäviä oikein. Anteeksi, mitä? Siitä en oo kuulla. Tää koulu on täynnä ihan outoja tyyppejä. Mä en oikein tiedä, mitä mä tuun pärjäämään teille.
Moi. Hei, sä oot vähän yksinäinen, niin mäkin oon, niin haluaisitko sä olla kaveri? No vaikka. Sulla on aika muhkea beba. Itse asiassa se on minun kasvaimeni. Anteeksi. Oho, hupsista. Ei se mitään. Ei se ole vaarallinen. Se on ollut minulla minun koko elämän. Olen jo ihan tottunut siihen. Oi, pidän zebrapaidastasi. Kuulinkin, että zebrat ovat lempieläimiäsi. Minä tykkään yksisarvisesta, niin kuin saattaa paidastani huomata. Oi, tosi kiva kuulla. Joo, hei. Minä tästä menenkin kiertelemään koulua, niin hei! Lähtipä se äkkiä. No, voi. Minäpä menen takaisin leikkimään yksisarvista. Kuulostaa jo ihan aidolta hevoselta. Olen kyllä harjoitellut niin hyvin, että kyllä sen harjoitus tekee mestarin. Ding dong! Sisälle! Hei, piilotaan vapet ennen kuin opettaja tulee. Jää, mä pistän sen mun rintsikoihin. Sit ne ei voi löytää. Mä oon aika fiksu. No, mä sit taas pistän sen mun hiuksiin niin, että ne ei niin kuin löydä sitä sieltä, kun mulla on tämmönen kaunis kampaus. Oh my god, sä oot fiksu. Oot säkin kutsi, babes. No niin, oppilaat! Tervetuloa kemian tunnille! Meillä on tänään uudet istumajärjestykset, sillä te taas on käyttäytyä! Tulkaapa siis pois pulpeteissanne ja sitten minä järjestän teidät miten itse haluan! Ai niin, huomaan muuten, että meillä on täällä uusi oppilas. Mikä sinun nimesi on? Mä oon Emor. Okei, joo, tosi kiva. Mun nimi on Maarit ja nyt mä järjestän teidät paikoilleen. Elikkä ihan ensimmäiseen paikkaan minun eteeni ja minun läheisyyteen menevät, odotas, minä mietin, Aada ja sitten Jamal. Joo, täydellistä. Sitten heidän viereiselle paikalleen menevät Milla ja Jack. No niin, te ette nimittäin ikinä käyttäydy, joten menette eteen minun lähelle. Mitäkään teen teidän kanssanne? No, sinusta Emor en kyllä tiedä, että käyttäydyt kiltisti, mutta nämä kaksi ovat aina niin kiltisti ja ihanasti. Oi, Aino ja Arturi, olette kyllä minun lemppareita. Oi, mutta älkää kertoko kellekään, että minulla on lemppareita. Joo, no, mitäs me tehtäisiin sitten ketään ja yksin? Hei, yhdistetään pöydät. Täydellistä. No niin, menkääs kaikki yhdistetään pöytään loput. Joo, minä olen kyllä fiksu. Sillä aikaa käytävässä. Olen konstaapeli Daniel. Onkohan täällä missään opettajaa? Hei! Konstaapeli Daniel! Seuraan sinua TikTokissa. Olen suuri fanisi. Hei. Oletko sinä tämän koulun opettaja? No, kyllä olen. Minun nimeni on Erkka. Oi, olen niin innoissaan. Voitaisinko ottaa fanikuva? No, jos nyt tämän kerran. No niin, poseera. Oi, tulipa hieno kuva. Wow, kiitos. No mutta, mitäs teet täällä meidän koulussamme? No, minä olen täällä itse asiassa. Pidän tällaista päihdevalistusta. Ja ajattelin, että voisinko tulla teidän kouluun pitämään sitä. Mutta täydellistä. Täällä koulussa on aina niin paljon päihteitä. Mutta
Mutta niitä ei kyllä enää oppilaat käytä, kun saimme heidät silloin kiinni. Vessassakin tuoksuu aina nykyään niin raikkaalle eikä tupakalle. Oletko kuullut sähkötupakasta? Mikä se on? Se on semmoinen tuoksuva tupakka. Oi, no nyt kyllä pitää nämä päivävalitukset, valistukset, heti. Sitä minä vähän ajattelinkin. Missä päin on luokka? Tules, minä näytän sinulle. Sisään! Hei kaikki, olen konstaapeli Daniel. En tiedättekö minut, mutta minä olen nyt tullut tänne kouluun pitämään teille päihdevalistusta. Oh my god, konstaapeli Daniel! Wow, mitä? Oh my god, I'm so funny. Oh my god. Ei konstaapeli Daniel, Ketä toi on? En mä tiedä. Anteeksi vaan, mut mitä sä teet mun pöydällä? Valistan. No mutta oppilaat, tämä tässä on vape, eli sähkötupakka. Se näyttää tältä, kun sitä käyttää. Ja nyt lapset, tietäkää, että näitä ei saa siis käyttää. Minäkään en käytä. Minä vain näytin teille. Tämä on osa valistusta. Minä en siis oikeasti käytä. Älkää tekään käyttäkö. Se voi olla hyvin addiktoivaa. Muistakaa siis. Älkää käyttäkö, vaan coolilta näyttäkää. Sillä coolia on se, että sanoo ei. Jos kaverit painostavat sinua, sano niille hei. Sitten lähde pois. Jos näet jonkun käyttämässä, kerro opettajalle. Opettajat auttavat aina asiaan. He ovat aina sinun puolellasi ja he tukevat teitä. Muistakaa siis. Sano päihteelle hei ja opettajille jei. Huumeista minun ei varmaan tarvitse puhua, sillä ketään täällä ei varmaan niitä käytä. Ei käytäkään. No mutta, hei oppilaat. No mutta, nyt puhutaan hiilivedyistä! Välitunnilla tyttöjen vessassa. Hei, mulla on vähän tylsää. Niin mullakin. Hei, oh my god. Mulla on idea. No, mä alkoi vähän pelottaa. Sun ideat on aina vähän tämmösiä, tiiäks, huonoja. En mä niinku ilkeästi tarkoita silleen. No, kuitenkin. Mieti, jos me niinku laitetais johonkin niinku semmonen feikki vauva. Niin sit ihmiset luulis, että se olisi niinku aito ja se olisi tosi hauskaa. Okei, mut oikeesti. Toi on aivan mahtava idea. Mistä semmonen feikkivauva saadaan? No siis mulla on niinku repus semmonen feikkivauva. Semmonen nukke, tiiäks? Oh my god, toi on niin hyvä idea. Käydään hakea se nopea. Siis tää on niin täydellinen. Se on niin aidon vauvan näköinen. Oh my god, oikeesti. No siis, jep, oikeesti aivan ihana. Mihin me laitetaan se? Vessanpenttää? En mä tiedä. Okei, mut niinku mitä jos oikeesti? Joo. Oh my god. Mä laitan sen sinne. Jaa. Siis toi on niin aidon näköinen oikeesti. Oh my god. Nyt karataan ennen kuin joku näkee meidät sen kanssa. Seuraavalla tunnilla. Tervetuloa kaikki oppilaat taas. Nyt meillä olisi musiikkia. Ja tänään minä ajattelin, että me tekisimme niin, että jokainen oppilas saa laulaa oman valitsemansa laulun kaikille luokan edessä ja muut kuuntelee. Eikö kuulostakin kivalta? No totta kai, kun se on minun idea.
Ai, te ette nauraneet. No, kuitenkin aloitetaan. Ketä haluaisi aloittaa? No, minä sitten varmaan päätän. Haluaisitko sinä aloittaa, Aino? Okei. Mahtavaa. Still fight and I don't know why. If I love is tragedy, why if I remedy? Mahtavaa, Aino. Oletpa sinä taitava laulaja. Ihan niin kuin Ariana Grandelta kuulostat. No mutta, haluaisitko sinä, Arturi, tulla sitten seuraavaksi? No, kai mä sitten vain. No mutta mahtavaa. Unacceptable, impossible, imperceptible. Avanabadi beside the reactor. Somebody killed Orange. You bastards. What we gonna do? This is how this has everybody going down. And then we went to the schools. I was at peace with the guard, but it wouldn't go through. I was freaking hard. I was down with each other to 100%. I don't know how to prove that the next event. Somebody got to watch me scanning the band way. I swear to it now to get the rest of the when I saw but lucky. So suspicious. So we have to visit the two sensual. Which is that he bad disguise us. Acting like he's a crewmate just like us. Taking off the only way to protect that die saja. You gotta do this! No mutta mahtavaa työtä, Arturi, olepa sinä taitava. Haluaisitko seuraavaksi sinä mennä, Emor? Okei. No hienoa. I'm in love with an emo girl. I'm in love with an emo girl. All I want is an emo girl. I'm in love with an emo girl. I'm in love with an emo girl. I'm in love with an emo girl. All I want is an emo girl. No mutta oletpa sinä taitava. Haluaisitko sinä tulla seuraavaksi, Jack? Okei. No mahtavaa. Tämä mun laulu tulee ole rakas laulu omistettu sulle, Ada. Mun kultsi hanipuppeli. Ai ihanaa, kiitos kulta. Mä melkein kaadun, kun ajan mun pyörällä. On vähän ujo, mut sä näytät nätiltä. Mun tekis mieli sano, mitä mä tunnen, mut miksi se on niin vaikeaa? Tän pitkän talven mä taas sua odotin. Kesä on loppu, oot lähdössä takaisin. Mun tekis mieli sano, mitä mä tunnen, mut mitä jos en uskalla. Ollaan taas kahdestaan, ei tehdä numeroa. Mut mieti, et mitä tapahtuu, jos kysyn numeroa. Sit mennään. Mitä jos lentäis yhtä matkaa? Mitä jos vien sut perille? Ota mun kädestä kiinni ja seuraa. Niin mä näytän sulle sen, et voisin olla se. Tää kesän olla se. Haluan olla se, joka saattaa sut kotiin, joka laittaa sulle viestin iltaisin. Mä voisin olla se. No mutta, niin ihanasti laulettu, Jack. Olet kyllä ihan luonnon lahjakkuus. Haluaisitko sinä tulla seuraavaksi laulamaan, Jamal? No kai, mitä voi tulla? Mahtavaa. My armor on so you how strong I am. I put my armor on so you know that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. I've been unstoppable today, unstoppable today. Oi, olette päästä kaikki mahtavia lauleja. Meidän aika alkaa loppua, joten haluaisitteko sitten Milla ja Ada laulaa duettuna?
Okei. Tosi mukava kuulla. Ja kun meille kadulla huusi, ei tehkää biisi uusi. Biisejä tavoilla ollaan mukana, Joka kaikki osasi ulkoa. on lauluja hyviä ja sannajatuksia syviä, sekä räppejä nopeita tarttuvia, joissa riimejä kantaan ottavia. Me lauletaan hittibiisi, biisi jossa on kertsi easy, laulu joka jää päähän soimaan, saa heitterit pahoin voimaan. Elä uusi, tekää biisi uusi, laulu joka jää soimaan, saa heitterit pahoin voimaan. Sillä aikaa koulun käytävillä vessassa. Mikähän täällä on poikien vessa? Minä en nimittäin osaa lukea. Tuossa lukee kyllä jotain, mutta en tiedä mitä. No, minä menen tänne pinkkiin vessaan. Vauva pöntössä. Kenen lapsi tämä on? Ketä kehtaa lähtää lapset tänne? Minä otan tämän mukaan ja teen DNA-testin. Siten saamme tietää, kenen vastuulla tämä on. DNA-testien jälkeen. Moro, Sokostapeli Daniel täällä. DNA-testien tulokset tulivat ja vauva näyttää olevan Emorin ja Erkan vauva. Minun täytyy mennä keskeyttämään heidän tunti ja kertoa asiat heille. Tällainen ei nimittäin näin vaan ole unohdettavissa vauvapöntössä. Olette te kyllä taitavia laulajia. Sesään! Moro, se olisi konstaapeli Daniel täällä. Mä tulisin nyt pidettämään Erkka sut ja Emorin. Mitä? Miksi? Apua iik! Vessasta on löytynyt tällainen vauva. Se oli jätetty vessanpönttöön. Tein sille DNA-testit ja ne todistivat, että sinä ja Erkka olette lapsen vanhemmat. Mitä? Mutta eihän tuo ole mahdollista. Ei olekaan. Nyt kyllä ei. Ei. Mistä sinä tällaista keksit? Olet itse vetänyt vauvan jostain vessanpöntöstä ja sitten syytät meitä. Nyt kuule, DNA-testit todistivat tämän, että sinulla ei ole mitään syytä alkaa riehumaan. Kyllä muuta on, kun sinä et tällaisia rupea meille syyttelemään. No niin, sinä et mitään syyttele. Apua! Nyt te kyllä tulette kanssani poliisilaitokselle ja te joudutte vankilaan. Sinä myös, Erkka. Siis, voiko sä niinku selittää, että miksi näissä oli noiden DNAta? No siis, okei, mun pitää paljastaa. Se ei ollut feikkivauva, se oli oikeesti Emorin pikkuveli. Mut kun mä ajattelin, kun Emor on niin ruma ja huono ja emo, niin et sit niinku sen pikkuveli niinku menee kateisiin ja sit sillä oh my god, mut sit se niinku löytäis ja sit se silleen jee, tiiäks. Toki toi olisi kyllä ollut aika hyvä. Mut miksi Erkan DNAta siellä oli? Siitä mä en tiedä. Niinku ei mitään tietoa. Ehkä se on niinku silleen ollut sen lapsen vahtina. No joo, toivotaan niin. Sinne jouduttiin jäämään vankilaan. Nyt kuule sietäisi hävetä tuollaista käytöstä. Ei, en enää pysty tähän. Minä karkaan ja ei, mutta sitten he löytävät minut. Minä kuolisin enemmän kuin olisin vankilassa. Ei, älä tee sitä kultaseni. Kyllä teen. Nyt karkaan. Ei! Kiteen ei hyväksy minua sellaisena kuin olen.
Onko hän kuollut? Minä kokeilen sydämen. Ei, pum pum, tuo jutun. Ei kuulu mitään. Hän on kuollut. Videon opetus. Älä kiusaa muita, etteivät he kuole.